Tästä tulee historiallinen päivä Suomen hiiholle. No joo. Tulee. Sinä naurat. Ennen niitä rekistä. Ennen purtahtia. Tämä johtuu nyt siitä, kun joutuu. Sen. Provita tänä tätä kurattua. Parhaita miehiä. Oho. Jopa filmittää. Jaa. Tämä on tosta pitkä kohdassa. Tämä on aika hyvä. Tunne on. Kysy minäkin. Mistä tunne on? Hyvä, että tunne on. Aika. Missä on tällaiset tiesnäkin? Tämä on pärissä täpsät teatella. Jaa. Oleneb sõidust, siis vaatame eesmärgid üle. No mis neist klassikat on? Ei ema. Sommid räägivad tagat, nemad kõik katkestavad. Väga hea, sobib meile. Ma arvan, mis nad räägivad. Oliko historiallinen päivä tähän või? Tästä tulee historiallinen päivä Suomen hiiholle. Ai jaa. Tulee. Sinä naurat. Sillä topi, sillä on tura hyvä pieltä, joka vaatetta. No kerrohan. Mie luota näihin norjalaisiin bussikuskeihin. Hyvä juttu. Toinen syy, miksi mulla on turvavyö, niin mulla on sen verran vauhtia tänään, että pakko pitää itseasiassa aisoissa kestämään bussimatka. Jää, jää. Aisissa on. Joo. Jep, jep. Noniin. Tämä on jatkuvissaan. Vaikid, siis inimesed võivad siit rumalaks pidada, aga parem vaikida, kui seda oma jutuga tõestada. Elu toimitus täällä. Saame ka kommentin. Haista! Soomlased lubasid täna ajalugu teha, Jaak, mis sa seda oli vastu? Sama tõust ajalugu on klatistegi teha. Üks ütles kõrvalt, et kaikki keskütavad. Üli tankav, üli heiskimis klassikest. 93 faluunis oli, kõik venatel maa, koska oli üli tankav, siis kõige läks süda ei vaata. Oli ka tegelikult. 50. ma saan veel aru, aga vaata, kui 15. on üli tankav, siis see on juba väga heikas. Of the place, it's up here. That was the first of all the
Ja, vaan kõik välja võimalus 31
Lähme saatkonda.